Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on Pulu ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet ja unikosiemeni ja hampaissa aamupaakeleiden jäljiltä. Tannonen liikenne- ja viestintäministeriön selvitys liikenneverkon kehittämisestä aiheutti vähemmän yllätyksellisesti aivan valtavan kohun. Mun kokemuksen mukaan vain pieni osa aiheen kritisoijista oli itse asiassa tutustunut aiheeseen ja analysoi sitä asiallisesti siinä, missä enemmistö jälleen kerran veti aivan älyttömät primitiivireaktiot ja pikkuhousut vakoseen ihan vaan varmuuden vuoksi, olihan selvityksestä vastaava ministeri väärästä puolueesta tai jotain. Tää kohu viimeistään todisti, että älyllinen laiskuus on muuttunut Suomessa hyveeksi, jota ei enää tarvitse hävetä, vaan päinvastoin, se on meritti, jota esitellään ylpeästi julkisuudessa ja sen avulla voi päästä jopa eduskuntaan asti. Tässä vaiheessa kyse oli kuitenkin vaan selvityksestä, jonka tekemiseen hallitusohjelman Berneriä ja ministeriötä velvoitti. Tästä on aivan äärimmäisen pitkä vielä lakiesitykseen saati vahvistamiseen laiksi. Se tuntuu aika monelta kriitikolta unohtuvaan. Tämä selvitys on julkisuudessa leimattu hallituksen ammattitaidottomuudeksi esimerkiksi siksi, että valtiovarainministeriö ei vielä seiso selvityksessä esitettyjen uudistusten takana. Jos pöytään taas olisi tuotu kaikkien ministeriöiden keskenään toteutuskelpoiseksi hiomaa esitys, niin silloin hallituksen olisi syytetty valmistelevan lakia salassa ja avoimen demokratian halveksumisesta. Näin kävi muun muassa sähköisen viestinnän tiedustelun, metsähallituslain ja niin monen muun lakiesityksen kohdalla, joista päästi ihkumaan tietoja julkisuuteen etukäteen. Nyt kun sille paljon peräänkuulutetulle kansalaiskeskustelulle annetaan tilaa, niin sekään ei ääliöille sitten kelepaa. Yksi yleinen virheellinen käsitys tästä selvityksestä on se, että liikenneverkkoja oltaisiin yksityistämässä. Sama populistinen mölinä alkoi silloin jo vuosi sitten, kun tätä selvitystä ruvettiin tekemään. Todellisuudessa ei olla yksityistämässä, vaan ollaan yhtiöittämässä. Ja tästä yhtiöstä omistaisi valtio 65% ja maakunnat 35%, eli kyseessä olisi julkinen yhtiö. Julkinen yhtiö, jonka takia meillä on esimerkiksi valtion omistajaohjauspolitiikka. Kun väylien rahoitus on historiallisesti ollut eduskunnan hallussa, niin seurauksena on ollut lähinnä hallituksen kokoonpanosta kulloinkin riippuvaista ennalta arvaamatonta siltarumpupolitiikkaa, jossa kansanedustajat yrittää siirtää autoilijoiden verorahoja omien kuntiensa väylähankkeisiin tullakseen valituksi uudestaan. Liikenne- ja viestintäministeriön budjettivuodelle 2015 oli 2,9 miljardia euroa siinä, missä pelkästään tieliikenteestä kerätyn polttoaineveron tuotto oli 2,8 miljardia. Kun mukaan lasketaan autovero ja ajoneuvoveron tuotto, niin summa on 4,6 miljardia euroa verotuottoa. Alvit ja muut tieliikenteen verot mukaan lukien tienkäyttäjiltä peritään lähes 7,8 miljardia euroa vuosittain. Siinä vähän perspektiiviä siitä, minkälainen lypsylehmä autoilija todellisuudessa Suomen valtiolle on. Kaikista helpoin ja oikeudenmukaisin tapa olisi siirtyä kokonaisuudessaan vaan polttoaineverotukseen ja tietulleihin. Polttoaineverotuksessa ihmiset maksaisi äärimmäisen helpolla tavalla kulutuksensa, eli ympäristöpäästöjen funktiona, ja tietulleissa taas tienkäytöfunktiona. Esimerkiksi tämmöisellä sondilla, minkä mä toin Jenkestä vahingossa mukana, voidaan maksaa tietullit moottoritien nopeuksissa ilman niitä tietoturvariskejä, joita esimerkiksi se GPS-valvonta aiheuttaa. Mutta se olisikin niin yksinkertaisuudessaan kaunis järjestelmä, että sitä ei varmaan koskaan tulla Suomessa näkemään. Muuttumattomana on kuitenkin säilynyt narina suomalaisen tieliikenneinfra huonoista ja meillä onkin jo 2,5 miljardia euroa korjausvelkaa, joka kasvaa 100 miljoonaa euroa joka vuosi. Yhtiöittämisellä taas voitaisiin taata se, että väyliä hallinnoi oma-alansa ammattilaiset ja esimerkiksi EU-tukien hakeminen väylähankkeelle helpottuisi merkittävästi. Infran myyminen yksityisille onnistuu vaikka suoraan eduskunnan näpeistä, joten se argumentti ei varsinaisesti näyttele minkäänlaista roolia tässä keskustelussa. Muutenkin voi vaan ihmetellä tätä yhtiöittämisestä aiheutunutta märinää, kun iso osa paikallisista energiayhtiöistä on kuntien ja kaupunkien julkisessa omistuksessa. Eipä näin montaa ihmistä kitisemässä esimerkiksi Helsingin Energiaa, Oulun Veden tai Tampereen sähkölaitoksen yhtiömallista, joten miksi ihmeessä tieliikenneverkon vieminen julkisomisteiseen yhtiöön aiheuttaa niin paljon näppylöitä toisille? Jos yhtiöiden toiminnan läpinäkyvyys huolettaa, niin silloin varmaan kannattaa ajaa muutoksia yhtiölakiin eikä kynsi hampaan roikkua kiinni siinä todellisuudessa, mihin kukaan meistä ei oikeastaan ole tyytyväinen.
Oppositiopopulismilta ei taaskaan voinut välttää, kun esimerkiksi vihreiden puheenjohtaja Ville Niinistö marmatti autokaupan pysähtymisestä ja markkinahäiriöstä. Vaan eipä autokaupan tila tai markkinahäiriöt paljon häirinnyt yksityisautoilun vastaiseksi profiloitunutta vihreätä puoluetta, kun se on ollut lanseeraamassa esimerkiksi tuulivoimalle niitä tuotantotariffeja, joten seurauksena pohjoismainen energiamarkkina on osaltaan tuhoutunut. Suomalainen taantumuksellisuus ja selkään puukottamisen kulttuuri loisti läsnäolollaan myös hallituksen sisäisestä kommentoinnista. Esimerkiksi perussuomalaisten Sampo Terho ja heti perään Timo Soini ehti molemmat lyömään Bernerin selvityksen maahan, tarjoamatta minkäänlaista järkevää analyysiä esityksen sisällöstä. Näin siitä huolimatta, että vielä viime eduskuntavaalien aikaan autoveron poistaminen oli yksi perussuomalaisten päävaaliteemoista. Todennäköisesti kyse onkin vaan poliittisesta jarruttamisesta, kun juppikoottereiden ja herrojen huvikuunareiden lisäverotus on ollut hallituksessa vastatuulessa. Ja nyt persuja on vaan pakko jarruttaa kaikkia hallituksen sisältä tulevia päätöksiä, jotta ne saisi oman pölhöpopulistisen lisäveroaloitteensa läpi. Kerkespä myös muu oman puolueen puheenjohtaja eli kokoomuksen Petteri Orpo rauhoittelemaan tilannetta toteamalla, että autoveroa ei olla poistamassa. Hieno juttu, eipä tuu suomalaisilla jatkossakaan olemaan varaa ostaa vähäpäästöisempää ja turvallisempaa ja uudempaa autoa. No hyvä, että tuli selväksi, mutta millä ihmeen logiikalla mun pitäisi selittää tuo itselle positiivisena ja rauhoittavana asiana? Senkö takia, että tuosta mun 13-vuotiaasta Toyotasta ei nyt sulannutkaan muutamaa euroa arvoa, ja että mä oon siinä sen kanssa naimisissa vielä seuraavat 10 vuotta, koska mulla ei tämän riistoverotuksen takia ole varaa uudempaankaan autoa. Ainoa isompi moka tähän Bernerin selvitykseen liittyen oli se, että se ilmoitettiin tavoitteeksi vuodelle 2018, vaikka olisi pitänyt vaan täsmentää, että kyseessä on selvitys, jota tullaan jatkojalostaa. Nyt kuluttajat ennakoi omia hankintoja ja autokauppa tyssäs kuin seinää, täysin tyhjän takia. Toisaalta, mikä määrä selittämistä ja selvittämistä ei tehoa ihmisiä, jotka on aktiivisesti päättänyt olla käyttämättä omia aivojaan? Niin kuin esimerkiksi Ilta-Sanomien entinen auto- ja liikennetoimittaja Manu Tuppurainen, joka ehti syyttää hallitusta, että ne on vienyt häneltä 7000 euroa, vaikka Berner jo yli viikkoa aikaisemmin sanoi, että uusien autojen ostajien autoveromenetyksiä voidaan kompensoida alentamalla esimerkiksi uusien autojen käyttömaksuja. Reaktiot Bernerin luotsaman ministeriön selvitykseen on oikein malliesimerkki siitä, miksi Suomen kansantalous yskii, miksi nuoret ja koulutetut osaajat haluaa täältä pois ja miksi Suomessa yleisestikin ottaen kaikki on niin täysin perseestä. Kun kerran vuosikymmenessä joku kehtaakin esitellä jonkun uuden ajatuksen, niin kaikki hyökkää välittömästi kimppuun ja torppaa ajatuksen suomatta puolikastakaan ajatusta asian miettimiseen. Ei järkevää analyysiä, ei kompromisseja, ei asiallista kritiikkiä, ei neuvottelua eikä ratkaisumallien hakemista, vaan niin kaverit kuin vihamiehetkin vetää ehdotuksen tekijän köli alta ja lyö kaupan tekijä siksi vielä puukot selkään. Näin saadaan suomalaisessa juhlapuheessa ja vaalitilaisuuksissa paljon ylistetty, mutta todellisuudessa halveksittu edistysmielisyys kitkettyä ihmisistä ja saadaan dissidentit taas puhumaan metsäteollisuudesta ja sotakorvauksista ja valtion monopoleista ja korkeammasta verotuksesta, aivan niin kuin ne johtaisi meidät taas johonkin uuteen suomalaiseen tarujen myyttiseen suuruuden aikaan. Täällä Suomessa ei ikävä kyllä haluta nähdä eikä edes harkita mitään uutta. Suomi laivaa pakoomaisesti menneisyyteen luotsaavien Suomi-johtajien tärkein tehtävä onkin hokea siellä ruorissa mantraa siitä, kuinka näin nämä asiat on aina ennenkin tehty ja kuinka isot laivat kääntyy hitaasti. Mutta kaikki hyvin rakkaat ystävät, koska mikään ei sittenkään muutu ja taantumuksen aika jatkuu. Onneksi se liikenne- ja viestintäministeriön selvitys ammutti jopa sen tilanne hallituksen toimesta suoraan alas, ja Berner vietiin kokemaan roviolle kylävään raivo. Hieno juttu. Ei voi olla ajattelematta, etteikö tämä sama mentaliteetti koskisi koko suomalaista yhteiskuntaa. Pois lukien ehkä ne uuden sukupolven perustamat menestysyritykset, jotka on noussut maailmanlaajuisesti oma alansa kärkeen. Luuletteko te oikeasti, että Supercell tai Fingersoft tai Rovio olisi koskaan noussut menestykseen, jos niiden yrityskulttuuri olisi edellä mainitun kaltainen? Mä veikkaan, että näissä uusissa kasvu- ja menestyjäyrityksissä yrityskulttuuri on semmonen, että niin hyvät kuin huonotkin
ehdotukset ja ajatukset punnitaan rauhassa, eikä mitään päätöksiä tehdä primitiivisten vihantunteiden vallassa, niin kuin suomalaiselle politiikalle ja julkiselle keskustelulle nykyään on niin tyypillistä. Vai työskentelisikö nää itse mielellä semmosessa yrityksessä, jossa jokainen ääneen lausuttu uusi ehdotus ja ajatus johtaisi välittömään julkiseen häpeärangaistukseen? Olisiko teidän mielestä semmonen yritys se tulevaisuuden menestyjä? Ikävä kyllä on ihan äärimmäisen vaikeeta nähdä Suomi tulevaisuuden menestyjä kansakuntana, kun kansalaiset ihan ruohonjuuritasolta ihan sinne poliittiseen kärkeen asti elää semmoista kummallista 60-lukulaista management by perkele unelmaa, jossa kaikki uudet ideat ja kaikki rakenteiden tervehyttäminen yritetään tappaa täysin alkuunsa. Kaikista typerintä ja vittumaisinta tässä hommassa on se, että mun täytyy puolustella kerta toisensa jälkeen kepulaisia muiden puolueiden taantumuksellisuudelta. Herätkää nyt jo hyvän tähän. Jos jaksoit katsella tänne asti, niin oletettavasti tää video resonoi sussa jollain tavalla, hyvässä tai pahassa. Jos näin on, niin muista painaa peukkua ylös tai alas, muista jakaa sosiaalisessa mediassa ja muista ehdottomasti tilata tää YouTube-kanava ja tuu vaikka Facebookiin jatkaa juttelua. Ei muuta kuin ensi kertaa, se on moro.